trinken, kann ich haben ein Glas Riesling trinken. Tässä tauolla olemme ehtineet miettimään kaikenlaisia tähän korsettiin. Ja olemme myös ottaneet hieman asiakaspalautteesta onkenne. Meillä on tullut paljon palautetta siitä, että viiniblogi käyttää ehkä hieman tarpeettoman paljon V-llä alkavaa sanaa, VI-alkuista sanaa. Ja kyllähän se ymmärrettävää on tietenkin, kun sitä V-sanaa hoetaan koko ajan, niin ei sitä jotta kukaan kuunnella. Aikuinen ihminen ainakaan. Nyt tästä eteenpäin. Tässä blogissa tullaankin aina piippaamaan kaikki V-sanat. Nämä kyseiset sanat. Sitten asiaan. Meillä on tänään tällainen erilainen piip. Tämä on tällainen piip-pussi. Tämä on Hans Bear. Hans Bear Renhassen 35526. Ja tosiaan tämä on vitun hyvä piip, aivan vitun hyvä, mä oon vitun hyvä piip. Minä olen sitä maistanut jo etukäteen hieman. Puhdas piirteinen, aromeltaan varsin hillitty tuoksu. Piip on persikan, omenan ja hennon kukkaisuuden vivahteita. Kuiva, mutta hedelmäinen piip, joka toistaa vitun hyvin kaikki aromit. Piip on lisäksi sitruksisia, mineraalisia, valkoherukkaankin vivahtavia sävyjä. Raikas hapokkuus ja hetuyppinen suutuuttuva ryhtimä. Kokonaisuus jättää kevyesti suuta supistamat jälkivaikutelman. Ruokasuositus. Tämä piip sopii vitun hyvin grillattujen kalaruokien kanssa ja myös raikkaiden salaattien kanssa. Otetaanpa sitten näistä. Maistetaanpa tätä tää vittu. Tää vittu. Missä sain fyrmain blokken, kann ich haben ein Glas.